Oikein mukavaa torstaita. Tänään tarjolla taas varmasti kova liigaottelu, kun erittäin nälkäinen Porin Ässät saapuu tänne Espooseen Barona Areenalle Bluesin vieraaksi. Tavattiin päävalmentaja Jyrki Jykä Aho aamujäiden jälkeen. Jykä, pelipäivä taas. Tänään tulee Porin Ässät vastaan ja kova vastus tietysti varmaan vähän eritapainen tai erilainen joukkue kuin ehkä jotkut muut. No tietysti se siinä, että tuo Mannheimin porukka oli tuossa välissä, niin se on taas... Nyt pelataan niinku taas jääkiekkoa, joka on niinku liigakiekkoa, ja se vaatii kyllä sitten taas niinku aivan erilaisen asennoitumisen siellä. Et siellä tulee kuitenkin tiiviimpää viisikkopeliä ja se on paljon tasapainoisempaa se liigakiekko. Ja tietysti tuossa tilanteessa Ässät niin on äärimmäisen hakevat ensimmäistä 3 pisteen voittoa ja totta kai haluavat varmaan sitä tänään saalistaa kaikin keinoin. Minkälainen Blues-joukkue tullaan tänään näkemään? Onko kokoonpanossa mitään muutoksia? No joo, kokoonpanoihin on nyt tässä tehty muutoksia vähän tuonne oikeastaan 3.-4. kenttä on elänyt, että sinne on koitettu etsiä semmoisia oikeanlaisia koostumuksia ja siellä niitä pieniä muutoksia on nyttenkin, että illallahan sen sitten taas näkee, että miten ne kentälliset toimii. Niin, mitä sä Jukka haluaisit nähdä sieltä ja mitä ne muutokset tois? No joo, kyllä mä 3.-4. kentältä odotan semmoista äärimmäisen pyyteetöntä niin kuin työntekoa ja niin kuin sitä, että ne pystyy tulemaan tarvittaessa ja muuttaa sitä pelin niin kuin virtausta sillä omalla kovalla yksinkertaisella suoraviivaisella tekemisellä. Ja niin kyllä nyt noista asioista on puhuttu, että mitä muutenkin se pelaaminen niin kuin liigassa vaatii. Että no oikeastaan niistä pienistä asioista koostuu enemmänkin se, että miten niitä vastuita saa. Hyvä, kiitos. Kiitos. Blues lähtee otteluun. Siis seuraavalla kokoonpanolla ja nämä muutoksetkin, joista Jykä mainitsi, ovat siis seuraavanlaisia. Christian Engstrand tolppien väliin, Kaapo Kähkönen toisena maalivahtina, Kim Hirsovits ykkösen keskellä, Ville Korhonen ja tänään syntymäpäiviään viettävä Markus Poukkula toisessa laidassa ja jututettiin myös Pokea aamutreenien jälkeen. Poke, tänään on kova peli tulos Ässiä vastaan, minkälaisilla mietteillä fiiliksillä? Ollaan ihan sikoja tänään. Niin, sulla on synttärit tänään. Onko sillä mitään vaikutusta, herra elämä? Paljon sä täytät? 27 vuotta. Mä oon vähän viisaampi ja kokeneempi taas. Mitäs meni aamujäät? Oliko semmonen niin kuin hyvä pöhinä illan peliä kohtaan? No kyllä, me pyrittiin lataa itsemme, että ollaan valmiita 6:30. Niin, Ässillä on se aika kova fyysinen joukkue. Varmasti tulee kova peli. Kyllä, meidän pitää olla valmiita kamppailemaan ja ollaankin. Mitäs täällä alkoi tapahtua taustalla? Tertsi tiputti hanskat. Onko tänään tämmöinen, niin että vedetään ihan sikaa joka tässä näköjään coachien aamujälki? Ei, kyllä me pidetään pää kylmänä, että me kukaan ei tiputa hanskoja, ellei ole pakko. Pysyykö sulla pää nyt kylmänä? Pysyy. Mä ajattelin, että näyttää lämpöiseltä hatulta, mutta Poke, CHLkin meni tossa, ei niistä sen enempää, mutta se oli ihan hyvä voitto siitä ja liigapelit on lähtenyt käyntiin. Bluesin peli on mun mielestä parantunut siitä, mitä se oli ihan alussa. On se parantunut ja koko ajan me tehdään hommia, että se parannisi entisestään, että kyllä se tekemistä on. Minkä asioiden kanssa siellä painitaan? Ei me painita ollenkaan tuolla, mutta pyritään niin kuin asioita tekemään paremmin ihan joka osa-alueella. Painihan on hyvä laji nyt varovasti. On se, varsinkin kreikkalais-roomalainen. No, mitä ei muuta kuin jengi kannattaa tänään tulla halliin ja tsiika, ei muuta kuin Poke, paljon onnea. Kiitos paljon. Hyvä tsemppiä. Ykkösen puolustajina Mikko Kukkonen, Kalle Kaijomaa, Jussi Makkonen kakkosen keskellä, Roope Tala ja Eero Somervuori laidoilla, Olli Malmivaara, Otso Rantakari puolustajina siinä. Siim Liivik tuttuun tapaan kolmosen sentterinä, Kai Kantola ja tänään Samson Mahbod laidalla puolustajina Juuso Vainio ja Mikko Kuukka. Peter Tiivola nelosen keskellä, Jari Sailio toisessa laidassa, Timi Lahtinen toisessa ja Mikke Saari sitten 13 hyökkääjänä. Näillä eväillä porilaisten kaatoon. Tervetuloa paikalle seuraamaan tiukkavauhtista, varmasti miehekästä liigaottelua.